Hyvää huomenta kaikille. Taulisessa pakkassäässä tulet palvelemaan Herraa. Ja toivon ja rukoukseni on, että Jumala voisi avata meille sanansa ja puhua meille meidän sydämillemme. Toivotan teidät kaikki, rakkaat veljet ja sisaret. Vastaanottimenkin äärestä, niin tervetulleeksi. Aluksi haluamme hiljentyä hiljaiseen rukoukseen. Tarvitsemme aloittaa Sapatti Jumalan palveluksen yhteisillä laululla 412. 412. Haluamme Jumalan kunniaksi. Yeah.
Luen aluksi kolossalaisten 13 ja 16. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana, opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla. Veisaten kiitokseksi, kiitoksesi Jumalalle sydämissänne. Aamen. Aamen. Saamme polvistua Herran kasvojen eteen. Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä tahdomme tulla kasvojen eteen tänä pyhänä päivänä sinua. Kiittää sinua siitä, että olemme saaneet tulla tänne yhteen sinulla palvelemaan. Niin siunaa sinä sanasi meille ja auta meitä myös ojentautumaan sinun sanasi ja tahtoosi, että voisimme päästä lähemmäksi sinua ja valmistautuisimme sinun tuloasi varten. Sillä se päivä aina on lähempänä, mitä me luulemmekaan. Niin siunaa nyt sanasi meille, siunaa Jumalan palvelussa. Ole sinä lapsesi kanssa, muistamme sairaita ja vanhuksia, ja ole suurempiakin kanssa. Lohduta ja auta heitä. Niin me tahdomme kiittää ja ylistää sinun korkeaa ja pyhää nimeäsi ja pyytää. Anna meidän puutteemme, syntimme ja virheemme anteeksi. Ja auta, että voisimme tulla sinun kaltaiseksi. Niin tulkoon sinun nimellesi. Kiitos, ylistys ja kunnia. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Otamme seuraavaksi soittokappaleen. Thank you.
Kirjimestä varsinaiseen sapattikouluun veli Vainirin johdolla. Ole hyvä. Tervetuloa minunkin puolestani. Jeesuksen nimessä täällä me aloittamme sapatikoulun. Herran kunniaksi laulamme 398. 398. Sen edelliseltä kerralta ei jässä ole hyvä. Tervetuloa minunkin puolestani kaikki tähän sapattikouluun. Sapatin rauhaa kaikille. Aloimme sapattikoulun 18.11. Vladimir-välin johdolla laululla 369. Lastenluokalla oli Veijo-veli, läksyjen kuustelu oli allekirjoittaneella. Aiheena karonnut lammas, siitä vielä ajatuksia. Tämä maailma on vain atomihiukkainen Jumalan laajassa hallinnossa. Ja kuitenkin tämä pieni langennut maailma, tuo yksi karonnut lammas, on hänen silmissään arvokkaampi kuin nuo 99. jotka eivät eksyneet laumasta. Kristus, taivaallisten asuinsijojen rakastettu hallitsija, luopui korkeasta asemastaan ja kirkkaudesta, joka hänellä oli isän kanssa, pelastaakseen tämän ainoan kadonneen maailman. Tätä varten hän lähti synnittömistä korkeuden maailmoista, noiden 99 luota, jotka rakastivat häntä, ja tuli tähän maahan ollakseen haavoitettu meidän rikkomustemme tähden ja runneltu meidän pahaintekojemme tähden. Jumala antoi itsensä pojassaan saadakseen kerran iloita kadonneen lampaan takaisin saamisesta. Hyvin suuri uhraus. Me vain ymmärtäisimme sen uhrauksen. Päiväläksi on aihe kadonnut raha. Loppulauluksi lauloimme laulun 381 esirukouspyyntöön rukousviikon puolesta ja juhlien puolesta. Rampuilla oli 7 henkilöä ja osa verkon kautta.
Kiitoksia. Siirrymme läksyihin ja Asten kanssa. Onko nyt liian sisällä? Taitaa mulla olla. Tatuoilijan joululla ja sopiko Tarmolle sitten puusta läksy? Jos sopii, ole hyvä. Niin, sabatin rauhaa kaikille ja tervetuloa tähän sabattikoulun läksyjen tutkisteluun. Otetaan vähän ajatuksia viime sabatin läksystä tähän aluksi. Kadonneesta rahasta. Haluaako joku kertoa pääajatuksia? Joo, eli tämä on Jeesuksen antama vertaus myös kadonneesta rahasta, joka kuvaa sitten ihmisiä, jotka ovat kotona ja silti ovat pateissa, vaikka he itse eivät tiedä, eikä perhejäsenet tiedä, mutta sitten aitti sitten on, joka eli emäntä, hän huomaa sitten, että on kadottanut yksi kolikko. Ja hän sytyttää lampu, lakastaa huoneen hyvin viisasti ja tarkasti sitten etsi se rahaa. Aivan samalla tavalla henkellisessä mielessä seurakunta pitää tehdä samaa. Lampu on Jumalan sana ja kuvaa Jumalan sana ja lampun öljy kuvaa pyhän henkiä. Tarvitaan valoa, tarvitaan myös pyhän henken johdatuksen, että voidaan löytää se, mitä on kateissa. Tässä läksyssä mainittiin myös siitä erästä perheestä, josta isäntä sitten nukkui pois ja hän on ollut oppilas. Ja tämä emäntä sitten jäi lastensa kanssa ja siinä perheessä on ollut sitten velkaa ja velallinen tuli ja halusi sitten ottaa pojat oriksi ja vaimo pyysi apua profeetalta, mitä Elisalta, mitä tehdään. Hän kysyi, mitä sinulla on kotona. Hän sanoi, on siellä öljy, vähän öljyä on olemassa. Ja profeetta neuvoi, että pitää nyt pyytää naapurilta tyhjiä astioita ja täyttää ne öljyllä, sitten myydä sen, maksaa velkaa ja jäljelle jääneiden rahojen kanssa elää sitten. Ja hän teki juuri niin. Ja kun pyysi pojalta, antakaa minulle vielä yhden astian, mutta ei ollut enää. Sitten öljy lakkasi, on sanottu. Eli tässäkin tapauksessa öljy on vertauskuva pyhästä henkestä.
Ja saatana on se, joka haluaa pitää orjina, jos mahdollista, Jumalan lapsiakin. Ja kuinka niitä voi vapauttaa? Siinäkin tarvitaan hyvän hengen johdatukseen, että voisimme auttaa toinen toisiamme ja voisimme olla vapaita synnin orjuudesta. Pääasiassa tämä oli tässä kertausläksyssä. Kiitos. Niin, kun me etsimme jotain, etsimme mitä esinettä tahansa tässä, etsittiin rahaa, mutta siinä niin kuin tarkkaan käydään läpi asioita, että mikä on johtanut siihen, että kun se on niin kuin kadonnut, että missä tilanteessa ja niitä, että niin kuin se itse tutkistelu siinä niin kuin on se tärkein tekijä, että niin kuin tässä että tavallaan etsitään niin kuin sitä tavallaan sitä kadonnutta perheen jäsentä esimerkiksi, että että mikä on johtanut, että onko omilla toimillaan edesauttanut sitä katoamista ja näin. Niin kuin sanotaan, että Jumalan sanan tutkimisellakin, että niin kuin syvällisesti tutkia sitä, että miksi näin on käynyt. Niin, tässä läksyssä mainitaan myös Jaakobin kirjassa puhutaan kielistä, että se on pieni jäsen meidän ruumistamme, mutta se voi tehdä paljon pahaa. Ja yksi asia, miksi sitten joku on kateissa, se voi olla juuri se, että loukkaaminen on tapahtunut ja se on syynä sitten. Erilaisia syitä voi olla huolimattomuus. Kun olemme huolimattomia, silloin me kadottamme sitten esineitä ja rahoja. Ja hyvin huolellisia meidän pitää olla. Ja kun huomaamme, missä meillä on ollut sitten virhe tässä asiassa, että jotakin on kateissa, täytyy sitten tehdä korjausta. Että ei enää olla huolimattomia, vaan huolellisia pitää olla. Näin Jumalan sana meitä neuvoo, että pitää huolta toinen toisistamme ja rukoilla toistemme puolesta. Niin on. On paljon esimerkkejä etsimisestä. Ei niin syvyys, mutta nyt enempää pääajatukset tuli. Menemme tämän päivän läksyyn ja tänään on aiheena viinitarhan työmiehet. Työntekijöitä tarvitaan vielä tänä päivänä monenlaisissa töissä, mutta viinitarhassa on tarvittu työntekijöitä ja katsotaan, miten niitä työntekijöitä löytyy vai löytyykö sitten. Varmasti selviää tässä läksyssä. Sillä taivasten valtakunta on perheen isän kaltainen, joka varhain aamulla lähti ulos parkkaamaan työmiehiä viinitarhaansa. On Matteuksen 20:1 kirjoitettu. Sitten on Kristuksen vertauksista lainaus. Mutta Pietarin kysymys, mitä me siitä saamme? Oli ilmaissut mielenmaarun, joka korjaamattomana olisi tehnyt opetuslapset sopimattomiksi toimimaan Kristuksen lähettiläinä, sillä se oli palkkalaisen mielenlaatu. Vaikka Jeesus rakkaudellaan olikin vetänyt lapsia voimakkaasti puoleensa, eivät he kokonaan olleet päässeet eroon varisealaisuudesta. He pitivät yhä kiinni siitä ajatuksesta, että saisivat tekojensa ansion mukaisen palkinnon.
itseään tehostaa ja kehuskellen he antautuivat keskinäisiin vertailuihin. Ja jos joku jossakin kohden jäi alakynteen, niin se vain paisutti toisen omahyväisyyttä. Niin, tämmöistä oli Jeesusten opetuslasten kanssa. Tässä sitten on mahdollista, että ne ei ollutkaan täydellisiä. Ne oli Jeesuksen opetuslapsia. Varmasti he kasvoivat koko aika siinä täydellisyyttä kohti, ne opetuslapsetkin. Ne oli opetuslapsia, eihän ne tästä mun opettaa. Reilun 3 vuoden aikana ei kukaan ole heti täydellinen, paitsi Jumala yksin. Sitten mennään eteenpäin tässä. Satoa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Mitä silloin tarvii tehdä, jos työmiehiä on vähän? Katsotaan, mitä tässä ensimmäisessä kysymyksessä mukaan selviää. Mihin aikaan päivästä isäntä kutsui miehiä työskentelemään viinitarhaansa vertauksessa työmiehistä? Mikä oli hyvin merkittävää kysymyksessä, jonka hän esitti 11 hetkellä? Miksi seisotte täällä kaiken päivää joutilaina? Ei ole niin. Niin, isäntä palkkasi jo varhain aamulla jo työmiehiä viinitarhaansa, mutta siellä viinitarhassa ei ollut vielä tarpeeksi väkeä ja oli joutiloita ihmisiä, niin hän sitten sopi niille työmiehille niin tenarin päivältä ja lähetti hän sitten heidät viinitarhaansa ja lähti sitten 3 hetken vaiheilla ja näki toisia seisomassa torilla joutilaina. Ja niin he menivät. Ja taas hän lähti ulos sitten 6. hetken vaiheilla ja teki samoin. Ja kun hän lähti ulos 11 hetken vaiheilla, tapasi hän vielä toisia siellä seisomassa ja hän sanoi heille, että miksi seisotti täällä kaiken päivää joutilaina. Että sanoivat heille, että kukaan ei ole heitä palkannut. Hän sanoi heille, menkää tekin minun viinitarhaani. Matteuksen 20. luvussa. Näistä 3 ja 5 ja 7 on sitten Timoteuksen 4 ja 2 on tätä sanaa. Sanaa astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla. Puhteli, vasoita, kehoita, kaikilla pitkämielisyydellä ja opetuksella. Kristuksen vertauksessa sanotaan 2:2, että jotta opetuslapset eivät menettäisi käsitystään evankeliumin periaatteista, Kristus esitti heille vertauksen siitä, miten Jumala kohtelee palvelijoitaan ja millä mielellä hän toivoo heidän työskentelevän hänen palveluksessaan. Taivasten valtakunta on, hän sanoi, perheensä kaltainen, joka palkkasi todella työmiehiä sinne. Työn alusten oli tapana odotella toreilla ja sinne työnantajat menivät palkkaamaan heitä palvelukseen. Tässä tarkoituksessa vertauksen isäntä lähtee ulos useita kertoja päivän kuluessa. Ja varhain aamulla työhön otettujen kanssa hän sopi tietystä päiväpalkasta ja myöhemmin tulleet jättivät palkan isännän harkinnan varaan, ettei nyt olisi tiennyt mitä he saa. Menivät kumminkin tekemään työtä. Niin, kiitos. Niin. Kaiken päivää. Viitahan noita johtotyöntekijöitä. Töitä liitti niin ensimmäisille kuin viimeisillekin työntekijöitä. Oli. Ja Jeesuskin, kun tuli täällä maan päällä, niin sanoi, että
Enoa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Ja kehotti rukoilla Enon Herraa, että lähettäisi työmiehiä Enon korjuuksensa. Kutsuu vieläkin jopa. Vielä on viimeisillä hetkellä mahdollista tulla työntekijäksi Enon työhön. On sanottu, että monet on kutsut, mutta harvat on valittu. Moni ei halua tulla. Miksi ne, jotka oli palkattu ensin, eivät ymmärtäneet suosiollisuutta, joka osoitettiin viimeksi palkattuja kohtaan? Hengellisesti katsottuna kysyköön jokainen sapattikoulussa oli ja itseltään, kuinka hän käyttäytyy, kuten ne työmiehet, jotka palkattiin ensin, vai ne, jotka aloittivat työskentelyn viimeisenä? Tässä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Anni-Mikki. Niin, jälleen tässä mainitaan saman virtauksen, että eri aikoina päivässä isäntä meni hakemaan työmiehiä. Ja ruomalaisten kirjassa 4:3-4 sanotaan, sillä mitä Raamattu sanoo? Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Mutta töitä tekevälle ei lueta palkkaa armosta, vaan ansioista. Eli nämä, jotka alussa haettiin, heille sanottiin, yksi denaari oli sitten palkaksi heille. Ja siitä he odottivat. Mutta kun viimeisetkin saivat samaa palkkaa, ja sitä paitsi annettiin palkaa alkaen viimeisistä ensimmäisiin. Ja kun viimeiset saivat yhden denaarin, toiset ajattelivat, että meille ehkä tulee sitten enemmän, mutta ei tule, vaan myös yhden denaarin. Ja sitten heidän mielestä se ei ollut oikein, mutta isäntä sanoi, että eikö hän voi tehdä omilla rahoilla mitä haluaa. Ja hän oli sopinut heidän kanssa denaariin. Ja eli nämä kuvaa sitten ne ihmiset, jotka ainoastaan palkan takia ovat tehneet työtä, ei rakkaudesta. Mutta nämä viimeiset sitten armosta, koska heillä ei ollut paljon aikaa ja Jumalan armosta pelastuvat. Ja me emme voi luottaa tekoihin, vaan Jumalan armoon. Luetaan myös todistuksen paikan. Vertauksessa ensiksi työhön tulee sopivat tietystä palkansummasta ja sen he saivat, eivätkä mitään muuta. Myöhemmin työhön palkatut uskoivat isännän lupaukseen. Mikä kohtuus on, sen minä annan teille, näin isäntä lupasi heille. He osoittivat luottavansa häneen, kun eivät kyselleet mitään palkasta. He luottivat hänen oikeamielisyyteensä ja tasapuolisuutensa. Ja niin he eivät saaneetkaan palkkaa suorittamassa työn perusteella, vaan isänä anteliaan hyvän tahtoisuuden mukaan. Eli isäntä antoi heille paljon enemmän kuin he itse asiassa olisivat ansainneet. Näin käy myös syntisen,
joka oman arvottomuutensa tuntien on tullut mestarin viinitarkan 11 hetken vaiheilla. Hänen palvelusaikansa näyttää niin lyhyeltä ja lähestä ja hänestä tuntuu, ettei hän ansaitse palkansa, mutta hän on kovin iloinen siitä, että Jumala on hyväksynyt hänet. Hän työskentelee nöyrin, luottavaisin mielin ja kiitollisena siitä etuoikeudesta, että saa olla Kristuksen työtoverina. Tällaiselle mielelle Jumala antaa arvoa. Niin, tässä hyvin on selitetty, että me olemme nämä viimeiset, jotka Herra on kutsunut, kun elämme aivan armon ajan lopussa. Ja hyvin vähän aika on vielä jäljellä tehdä työtä. Ja ilon mielellä meidän pitää tehdä rakkaudesta ja Jumala sitten hyväksyy sen, kun tehdään rakkaudesta työtä. Kiitos. Niin ja mikä tämä vertaus, minkä tämä johtaa tavallaan, niin siinä voi olla kaikille sama palkka ihan kaikille edellä. Sitten on sepalaiset tunteet. Mitä ensin palkatut ajattelivat tästä ja mitä he sanoivat? Mitä jumalallista neuvoa sovellettiin Jeesuksen aikana ja sovelletaan nykyäänkin? Terhovai. Matteuksen 20 ja 10 ja 12. Ja kun ensimmäiset tulivat, luulivat he saavansa enemmän, mutta hekin saivat kukin denarin. Kun he sen saivat, napisivat he perheen isäntää vastaan ja sanoivat: nämä viimeiset ovat tehneet työtä vain yhden hetken, ja sinä teet heidät meidän vertaisiksemme, jotka olemme kantaneet päivän, kuorman ja helteen. Filippiläisessä kerrotaan 2.14. Tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä. Kristuksen vertauksessa kerrotaan: vertauksen ensimmäiset työntekijät kuvaavat niitä, jotka palveluksensa perusteella vaativat itselleen suurempia etuuksia kuin toisille. He ryhtyvät työhönsä omahyväisesti, eivätkä paneudu siihen epäitsekkäästi seuraavaksi. He ovat ehkä kaiken ikänsä tunnustautuneet Jumalan palvelijoiksi ja kenties olleet etunenässä kestämässä vaikeuksia, puutteita ja koetuksia. Tämän perusteella he katsovat ansainneensa suuren palkan ja ajattelevat enemmän palkkaa kuin sitä etuoikeutta, että saavat olla Kristuksen palvelijoita. Heidän mielestään heille pitäisi antaa työnsä ja uraansa perusteella enemmän arvoa kuin toisille. Ja koska tätä vaatimusta ei hyväksytä, he loukkaantuvat. Jos he olisivat työssään osoittaneet rakastavaa, luottamaista, mielenlaatua, he olisivat edelleenkin ensimmäisiä. Mutta heidän valittava ja suivuttava asenteensa ei ole Kristuksen kaltainen, vaan osoittaa heidän olevan epäluotettavia. Se osoittaa, että he ajattelevat vain omaa etua luottamatta Jumalaan. He ovat kateellisia ja kaunaa kantavia veljilleen. Heidän hyvyys ja anteliaisuuskin saa heidät vain apisemaan. Näin he ilmaisevat, ettei heillä ole mitään sydämen yhteyttä Jumalaan. He eivät tunne iloa työtunnaruudesta mestarin kanssa. Niin. Niin,
ensin vaan kun nyt ajattelimme, että työnantaja on ihan oikeudenmukainen. Mutta ei työnantaja vaihdellut mitään, kun oli sovittu näiden ensimmäisten kanssa venarista, niin hän ei ole valehdellut mitään panimikkeli. Todistuksessa on mainittu, että tulee olemaan ihmisiä, jotka vain yhden sapatin pitävät täällä maan päällä ja toinen taivassa. Tämä tarkoittaa, että he tulevat aivan viimeisellä hetkellä todella ja Jumalan armosta ikin pelastuu. Joo. Näin se on. Mutta sitten niin kuin tässä on, niin jotkut voi menettää sitten viimeisellä hetkellä pelastuksen, ovat koko elämänsä palvelleet Jumalaa. Ja sitten juuri viimeisellä 11 hetkellä niin menettävät ihan kaikki sen elämän. Ja se, että miten ne ovat palvelleet. Tässä tuli esille, että jos ne menee napisemiseksi, kateelliseksi siitä, että miten nämä voi niin nopeasti, että miten tämä on mahdollista, mutta kaikki saavat palkan armosta. Niin kuin he ovat. Niin kuin se tulee tässä esille vielä tarkemmin. Mitä sellaista isäntä tunnisti, mitä ensin palkatut eivät huomanneet? Toisin kuin ensimmäiset, kuinka jälkimmäiset suhtautuivat siihen, mitä he saivat? On paljon. Matteus 29. Kunnut tulivat ne, jotka olivat sattuneet yhdenneen toista hetken vaiheilla, saivat he kukin denarin. Samalaista 1.1.5.6. Samoin on muut tekee tänäkin aikana olemassa jännos armon valinnan mukaan, mutta jos valinta on armosta, niin se ei ole ennen teoista, sillä silloin armo ei enää olisikaan armo. Ei työsuorituksen merä ei vetkä sen näkyvät tulokset ratkaise työn arvoa Jumalan silmissä, vaan se mille mielellä työ tehdään. Ne, jotka tulivat niin tarhaan yhdenen toista hetken vai heillä olivat kiitollisia pestessään työhön. He kitivät koko sydämestään häntä, joka oli hyväksynyt heidät. Ja kun perheenisäntä päivän lopussa maksui heille teidän päivän palkan, he olivat koin ihmeissään. He tiesivät, etteivät olleet ansainneet sellaista palkkaa, ja heidän työnantajansa ilmeestä kuvastuva ystävällisyys teki heidät kovin iloisiksi. He eivät koskaan unohtaneet perheenisemmän hyvyyttä ja samansa runsasta korvausta. Niin, kiitos. Tässä on mielenkiintoisesti kerrottu. Ei sitä. Niin nämä ensin palkatut, niin nämä
menettivät hengellisesti paljon, vaikka he tavallaan, ja tietysti myös fyysisesti, mutta hengellisesti he menettivät, kun he napisivat siitä saamastaan palkasta. Tässä tuli hyvin esille, että ei se työtysuorituksen määrä, eivätkä ne näkyvät tulokset ratkaise työn arvoa Jumalan silmissä, vaan se, millä mielellä työ tehdään. Jumalalliset periaatteet vastaan inhimilliset taipumukset. Mitä Jumala odottaa kansaltaan lähetystyön suhteen? Mitä tämä vertaus opetti rakkauden periaatteesta, jota Jumala harjoittaa? Ei Elisa. Niin täällä Matteus 9:16 ja 17 sanotaan. Ja katso, eräs mies tuli ja sanoi hänelle, opettaja, mitä hyvää minun pitää tekemään, että minä saisin iankaikkisen elämän? Niin hän sanoi hänelle, miksi kysyt minulta, mikä on hyvää? On ainoastaan yksi, joka on hyvä, mutta jos tahdot pitää päästä elämään sisälle, niin pidä käsky. Matteus 25. Enkö saa tehdä omallani mitä tahdon, vai onko silmäsi nurja sen tähden, että minä olen hyvä? Tämä vastakysymyksiä. Roomalaisten 4:2 sanotaan. Sillä jos Abraham on teoista vanhurskautettu, on hänellä kerskaamista, mutta ei Jumalan edessä. Niin, että Jumala odottaa sitä, että me pyyteettömästi teemme sitä työtä ja uskossa. Se vertauskirjassa 96 kirjoitetaan. Kaikki oman ansion kehuskelu on sovimatonta. Älköön viisas kerskatko viisaudestansa. Älköön väkevä kerskatko väkevyydestänsä. Älköön rikas kerskatko rikkaudestansa. Vaan joka kerskaa, kerskatko siitä, että hän on ymmärtäväinen ja tuntee minut, että minä, Herra, teen laupeuden, oikeuden ja vanhurskauden maan päällä. Sillä sen kaltaisiin minä mielistyn, sanoo Herra. Palkkaa ei anneta teoista, ettei kukaan kerskaisi, vaan kaikki tulee armosta. Miksi kaikki työntekijät on kutsuttu työskentelemään Herran viinitarhassa? Kuinka Herra palkitsee aikojen lopussa niin kylväjät kuin sadonkorjaajatkin? Onko siellä ketään teknisten laitteiden ääressä? Minä voin lukea. Johanneksen 4:36. Jo nyt saa leikkaa ja palkan ja kokoaa hedelmää ja kaikki sen, että kylväjä ja leikkaaja saisivat yhdessä iloita. Markus 10:29-31. Jeesus sanoi, totisesti minä sanon teille, ei ole ketään, joka minun tähteni ja evankeliumin tähden on luopunut talosta tai veljistä tai sisarista tai äidistä tai isästä tai lapsista tai pelloista ja joka ei saisi satakertaisesti nyt tässä ajassa taloja ja veljiä, sisaria, äitejä, lapsia, peltoja, vainojen keskellä. Ja tulevassa maailmassa iankaikkista elämää. Mutta monet ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja viimeiset ensimmäisiksi. Sitten on Kristuksen vertauksista sivu 295. Juutalaiset oli ensiksi kutsuttu Herran viinitarhaan ja siitä syystä he olivat ylpeitä ja itse vanhuskaita. He katsoivat pitkien palvelusvuosiensa oikeuttavan heidät saamaan suuremman palkan kuin toiset. Heitä ärsytti tavattomasti, jos joku vain vihjaisikin, että pakanoille myönnettäisiin samoja etuoikeuksia kuin heille Jumalan valtakunnan asioissa. Tästä asiasta Jeesuksella oli paljon opettamista, aikoinaan opetuslapsille ja nykyään vielä meillekin.
Niin se on. Joo, tänä päivänä niitä jännityksen opetuslapsia. Meillä on niitä samoja heikkouksia, mitä oli Jeesuksen aikanakin opetuslapsilla. Niistä on mahdollista päästä eroon, kun mä olen avulla rukouksen pyhän hengen vaikutuksesta. Sitten on viimeinen kysymys. Kuka nainen kääntyy juutalaisten perinnäissäännöistä todelliseen kristinuskoon pyytämällä murusia taivaasta? Miksi isäntä tässä vertauksessa menee eri aikoina ja eri paikkoihin saadakseen sadon korjattua? Animimeni. Niin, tämä oli pakanoista tämä nainen. Luetaan Matteuksen evankeliumista 16 jakeesta 25 jakeeseen 27. Mutta vaimo tuli ja kumarsi häntä ja sanoi, Herra, auta minua. Mutta hän vastasi ja sanoi, ei ole soveliasta antaa. Siis ottaa jo lasten leipää ja heittää penikoille. Mutta vaimo sanoi, niin Herra, mutta syöväthän penikatkin niitä muruja, jotka heidän herrensa pöydältä putoavat. Ja Luukan 13.29.30. Ja tulijoita saapuu idästä ja lännestä ja pohjoisesta ja etelästä ja he aterioitsevat Jumalan valtakunnassa. Ja katso, on viimeisiä, jotka tulevat ensimmäiseksi ja on ensimmäisiä, jotka tulivat viimeiseksi. Niin tässä. Kun Jeesus sanoi, ei ole oikein ottaa leipää lapsista ja anna penikoille, hän mainitsi, kun tämä oli pakana nainen, hän pyysi apua lapsille, joka oli sairas. Ja enkelisessä mielessä Jeesus sanoi näitä sanoja. Ja hän sanoi näitä sanoja hänen opetus lastensa ymmärryksen mukaan, koska fariseukset ja pappit ja kaikki silloin tarkailivat kaikki pakanat niin kuin koiria. Ja he eivät ansaitse mitään. Ja tämän uskon mukaan sitten Jeesus vastasi tälle naiselle. Mutta kun hän sanoi, että penikatkin saavat heidän herransa pöydältä niitä murusia, mitä sieltä tulee. Ja kun luemme eteenpäin, näemme, että Jeesus sanoi, että suuri on sinun uskosi ja olkoon uskosi mukaan. Eli tämä nainen sai niitä muruja ja hänen lapsensa tuli terveeksi. Luetaan todistuksen paikan aikakausin toivosta sivulta 383-384. Jeesus halusi paljastaa sen suuren totuuden salaisuudet, joka oli ollut kätkettynä kautta aikojen. Nimittäin, että pakanatkin olisivat kansan perillisiä juutalaisten kanssa ja osallisia lupauksen Kristuksessa Jeesuksessa evankeliumin kautta. Opetuslapset olivat hitaita oppimaan tätä totuutta ja jumalallinen opettaja antoi heille sitä opetuksen toisensa jälkeen.
palkitessaan sadan päämiehen uskon Kapernaumissa ja saarnatessaan evankeliumia Sykarin asukkaille hän oli osoittanut, ettei hänessä ollut juutalaisten suvaitsemattomuutta, mutta samarialaisella oli sentään jotakin tietoa Jumalasta ja sadan päämies oli osoittanut ystävällisyyttä israelilaisille. Nyt Jeesus saattoi opetuslapsensa kosketuksiin pakanaan kanssa, jolla heidän mielestään ei ollut enempää syytä kuin kellään muullakaan hänen kansastaan odottaa suosiota häneltä. Hän halusi antaa esimerkin, miten sellaisia tuli kohdella. Opetuslasten mielestä hän jakeli liian runsaasti armon lahjoja. Hän halusi näyttää, ettei rotu tai kansallisuus rajoittanut hänen rakkauttaan. Eli niitä seinoja, mitä juutalaiset oli rakentaneet heidän ja pakanoiden välillä, Jeesus poisti niitä seinoja ja seiniä. Ja siitä eteenpäin opetuslapsetkin, he ymmärsivät sitten jälkikäteen tämä asia ja alkoivat saarnaamaan myös pakanoille. Niin, kiitos. Täällä on vielä lisätutkisteluksi annettu luen. Kristus varoitti niitä opetuslapsia, jotka hän ensiksi oli kutsunut seuraajikseen, etteivät he eksyisi samaan pahuuteen. Hän käsitti, että itse vanhuskas mielenlaatu tulisi olemaan seurakunnan heikkoutena ja kirouksena. Ihmiset luulisivat voimansa tehdä jotakin ansaitakseen paikan taivaan valtakunnassa. He kuvittelisivat, että kun heissä ensin olisi tapahtunut tiettyä edistymistä, sitten Herra tulisi heidän avukseen. Ja niin olisi koko asiassa omalla minällä suuri osuutensa ja Jeesuksella pieni. Monet vähänkin edistyneet pöyhkeilisivät ja pitäisivät itseään muita parempina. He olisivat alttiita imartelulle ja pahastuisivat, ellei heitä pidettäisi tärkeimpinä. Tältä vaaralta Kristus koettaa varjella opetuslapsia. Niin, auttakoon Jumala meitä tässä kaikessa, että voisimme olla niitä Jeesuksen todellisia opetuslapsia, työntekijöitä hänen viinitarhassaan. Aamen. Aamen. Kiitämme Jumalaa näistä läksystä. Kiitos myös Tarmo-veljelle. Ja isilukous pyyntöjä. Rukoillaan tulevaan rukousviikon ja syysrukouspäivien puolesta ja niiden puolesta, jotka ovat luvanneet tulla juhlille ystäviemme puolesta. Ja nyt voimme antaa sapattikoulun kolme.
Herran kunniaksi laulamme 389. 389. Osumme loppurukoukseen Tarno Leven johdolla. Kiitos, joka olet taivaassa, ja yksi nimessä lähden tuoda sinun kasvuesi eteen, jolla kauniilla samatin päivänä. Kiittää jälleen, että olet antanut mahdollisuuden kokoontua yhteen, ja olen saanut tutkia sinun sanastasi. Kyllä meille. No, tutkistelu. Ja auta sinä, että me voisimme olla niitä todellisia työntekijöitä sinun viinitarhassasi. Niin, anna sinä myös virheemme ja syntimme anteeksi ja johdata sinä meitä pyhän henkesi kautta. Ole sinä myös niiden kanssa, jotka etsivät totuutta ja ovat saaneet tietoa totuudesta. Kutsu sinä heitä totuuden tielle. Siunaa sinä myös maailmanlaajuisesti lähetystyötä, ja se voisi mennä voimalla eteenpäin. Auta sinä myös, että Suomessa lähetystyö menisi eteenpäin, ja voitaisiin voittaa sielu ja totuuden tiellä. Niin, muistan myös tätä esirukouspyyntöä rukousviikon puolesta. Auta sinä kaikkia valmistautumaan. Sitä varten ja myös sinun tuloasi varten. Tee sinä ja jokun sanoa ja pyytää Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Näin sapatikoulu on päätynyt ja pidämme sitten 10 minuuttia väliaikaa.